Tähän näköjään sitten on laitettu joku semmonen linjalukitus tähän näin tää ferkku ja katotaas mitkäs noi auton kontrollit. D on näköjään se boostauspainike. Jep. Eli T-kirjaimella se on minulla ainakin oletus. Tässä sitten ajomoodi. Toivottavasti freetari nyt ei pillastu, vaikka minä se auto hetkeksi lainaan. Täytyy ajaa kierrokset. Ja minulla on noin vyösö. Tuo rupes harmittaa se, kun tän pitää aina mennä. Täytyy tää tästä puskea pois vaikka väkisi. Vittu kun toi kuva pyrkii tossa heittää. Tässä vierähtää jonkun aikaa. Sitten toi zombimuori tosta helkkariin. Helvetti nyt sentään. Haista paska. Vitu mulla. Onks toi mittari tässä ollut aiemmin? Nyt tää mittari käy sitten kaakossa. Niin no jos se ei oo tossa aiemmin ollut. Toi punainen valo, se ei oo minusta tossa ollut ikinä aiemmin. No, onpahan tullut testatuksi.